pahoittelut kaikille. Noniin. Niin, moi. Mä jo, että se pelästyy, että sä et tuu. Joo, ei mitään. Mulla vähän vähti reenit. No niin. Joo. Sulla on ollut jonkinnäköinen hätä tässä. Sä oot halunnut Jerry, älä aloita tolleen, mulla on mitään hätää kyllä ollut. Eikä mä nousen tästä. Älä nyt jaksa. Ja mitään hätää kyllä kellään ollut. Sä tiedät itse, että sä klippailet ja teet kaikkea tommoista paskaa, niin sä et nyt oikein voi olettaa, että kaikki on sulle niinku tyytyväisiä sun toimintaan ja ylipäänsä kaikkea, mitä sä täällä somessa teet. Niin älä esitä. Älä esitä. Mitä tarkoittaa klippailla? No sähän muokkasit ja leikkasit sitä mun klippiä, tai missä mä olin, minkä sä laitat sun sivulle. Niin se oli ihan vitusti muokattu. Miten se oli muokattu? No sä olit leikannut siitä kohtia pois ja sit ottanut just sen kohdan, mikä oli se niinku kohta, mikä oli sun mielestä huonoin, miltä sä saat näyttää huonoimmalta. Meikäläisen huonoimmalta. Mikä kohta siitä oli otettu pois tarkkaan ottaen? Aika paljon kaikkea. Siis oliko siitä siitä keskeltä josta otettu, vai oliko se yhtenäinen pätkä? Alku otettu pois kokonaan ja loppu. Mitä siitä puuttuu siitä? No siitä puuttuu kaikki mun vastaukset, mitkä siihen kysymykseen liittyy. Siihen mikä on nainen kysymykseen? Niin. Mikä on oleellinen puuttuisi? No kaikki ne, mitä me käytiin läpi sun kanssa, juridinen, sosiologinen ja biologinen nainen, Joo. Ne puuttu kaikki siitä. Okei. Onko se sun mielestä klippailu, että sä otat suoran klipin sun omasta livestä, sä et koske siihen millään tavalla? Sä olit kyllä muokannut sitä, mä katsoin se 2 kertaa sen liveen, siitä oli otettu pois kohtia, älä selitä. Mikä kohta? Siitä on otettu kohta, jokainen voi mennä katsoa sen YouTubesta se koko live ja miettiä sitten oliko klipattu vai ei. Sitten ei mitään kohtaa klipattu pois. Se on suora pätkä. No selitä nyt vaan sitten, joo. Eihän se ole selitys, kun se on ihan fakta. Sä sanoit, että mä oon Ei se ole mikään fakta. Se on itse asiassa fakta. Ei ole. Sä sanoit, että mä oon muokannut sitä. Niin. Joo, kuvitellaan nyt, että mä oon muokannut. Millä tavalla? Miten se on muokattu? Miten se on... Anna se joku, mikä nyt puuttuu siitä. Niin Jerry. Ei meidän tarvitse muutenkaan jäädä tähän klippijuttuun. Mulla on kaikkea muutakin, mitä voitaisiin puhua. Joo. Sä oot nyt tehnyt, sulla on selkeästi joku hampaankolossa. Sä oot tehnyt 18 videota, mitä mä laskin tuossa nopeasti. Mutta... Joo. Juu. Oon tehnyt jonkun verran. Joo. Se on aika määrä. Onhan se, mutta en mä niinku tiedä, että mitä sä niinku luulet, että niinku sä voit tehdä ihan mitä vaan, niin kukaan ei sua millään tavalla kritisoi. Ja sitten sä oot sillä että no ei minä ole mitään tehnyt, minut on väärin ymmärretty taas. Siis mua saa kritisoida, mua kritisoida tosi paljon, ihan vapaasti. Niin, mutta Niin, joo. Siis alunperinkinhän mä en tiedä mikä tää oli tää juttu, mikä tää niinku sä teit tän niskalukkojutun silloin tosta tää video. Ei, en mä tehnyt, siis sähän sen mulle lähetit. Ei mä osu, siis se mikä sä teit musta sen, että mä oon joku valkoritari. Joo. Niin, että mitä mä tein, että sä niinku jatkoit sitä meidän biiffiä. Eikö mä luulin, että me oltiin niinku ihan asiallisissa väleissä? No sanotaan, että tässä kun mä uudelleen katsoin näitä meidän yksityisviestejä, mä en edes muistanut, että mitä kaikkea sä oot mulle laittanut täältä. Täällä on aika mielenkiintoista siis sun yksin puhelu käytännössä. Niin, kun sä luit kaikki, sä et vastannut mihinkään, sä olit pietit 4 päivää semmoista hiljaiselua. Joo, mä en vastaile, mutta tulee ihan valtavasti yksityisviestejä. Selitys. Siis mä vastasin aina, mutta siinä saattoi mennä aikaa. Sä vastannut, siellä oli monta kohtaa, mihin et vastannut mitään, että ei se niinku, ihan sama. No, jos siinä on 18 viestiä vaikka peräkkäin, niin se on vähän hankala sit. Mä oon aika selkeästi aina vastannut lopuksi tää. Me voidaan käydä näitä yksi kerralla läpi, jos sä haluat. Mulla on täällä joka ikinen viesti.
mitä sä oot laittanut. Ja jos jotain puuttuu sun mielestä... Haluatko sä käydä jotain muuta järkevää läpi kuin tämmöistä ihan turhanpäiväistä jankkaamista jotain? Ja käydä jotain yksityisviestiä käydään läpi. Jerry. Miksi sä oot sitä mieltä, että jos sun poika on homo, niin sä et tiedä, mitä sä sanoisit siihen? Koska se on kuvitteellinen tilanne. Mä en osaa sanoa, että mitä mä sanoisin siihen. Eikö sä hyväksyisi sitä? Varmasti hyväksyisin. Ootko nyt varma? Kyllä. No hyväksyisikö sä sen, jos hän haluaisi olla trans? Jos hän haluaisi olla trans? Mun on vaikea sanoa, että mä en osaa sanoa, miten mä reagoisin. Mä en tiedä. Se on niin absurdi tilanne, että mä en osaa sanoa. Entä miksi sä puhut lihavista sillä alentavasti? Esimerkiksi miten? Sitä kun ylipainosta kaatuilee, sit sä vertaat ylipainosta koiraa ylipainoisen ihmiset, pitäisi olla empatiakykyä. Mennään yksi asia, siis miten? Mihin sä haluat selvennyksen? No, haluaisitko sä niinku kertoa omin sanoin, että miksi sä teet tällaisia videoita, missä sä alennat lihavia seksuaalivähemmistöjä, ja sit sä hyökkäät jokaista, joka sanoo vaikka asiallisen kritiikin, mä en puhu nyt itsestäni. Mulla tää on selkeästi mennyt ihon alle tää juttu, koska sä juohot paskaa. Ja silloin mullakin niinku riittää, mä en jaksa olla asiallinen. Joo, sen mä huomasin hyvin nopeasti. Joo. Se ei jäänyt mysteeriksi. Niin, mutta se on turha esittää, että mikään asia ei mene sullakaan tunteisiin. Se on turha esittää. Se on turha esittää, Jerry, se on turha esittää, että sä oot herkkä ihminen. Sen takia sä teet musta näitä, sä teit sen musta video, missä sä niinku, sä olet joku valkoritari, haluan jotain naisia. Oliko sulla tässä kysymys? Me lähdettiin kysymyksellä. Mä kysyin, että mihin sä haluat nyt selvennyksen? Niin voidaanko me nyt siitä? No voit sä vastata, annetaan sun nyt vastata, joo. Mihin? Vastaa mihin haluat. Kyllä sä nyt varmaan kuulit, mitä mä sanoin. Joo, todella paljon. Joo. Mutta sä lähit sillä, että mä alennan... No mennään näin, mä sain sieltä jotain irti. Mä sain sen irti, että mä alennan esimerkiksi ylipainoisia. Niin mihin sä perustat sen? Siitä on aika monta esimerkkiä. Kyllä sä oot itse videota tehnyt, missä tiedät kyllä, että mitä niissä on sanottu. No anna yksi esimerkki. No tää, että ylipainoista ja heikkokuntoista ihmiset kaatuilee. Ja sitten on tää, kun sä vertaisit lihavia koiria ja lihavia ihmisiä, että lihavaa koiraa pitäisi niinku ymmärtää ja empatisoida. Mutta sitten ei pitäisi empatisoida sitä lihavaa ihmistä. Ja sitten, mitä sitten, jos niinku lihava ihminen ei saavutakaan ne tuloksia? Ja sitten kaikki tämmöisiä, sulla on hirveästi sellainen... Niinku... No, lähdetään vaikka siitä kaatuilusta. Siitä on ihan tutkimusta, että ylipainoinen kaatuu herkemmin, varsinkin jos on omenalihava. Siitä on ihan tutkimusta. Se ei ole... Eikö me saada keskustella siitä? Se on ihan aito ongelma. Joo, siitä voi keskustella sillä, että on jotain faktatietoa eikä mitään paskapuheita. Mikä oli paskapuhe? No sulla ei ollut mitään perustetta sille väittämällä. No mä just kerroin sen sun. Mutta ei sulla ole mitään niin oikeata lähdettä. On siis ihan tutkimus. Mulla on onneksi kone tällä kertaa. Mä voin jopa Joo, mutta jos unohdetaan tämä, me käytiin viimeksi lihavat kaatuille juttuun, niin mikä tämä juttu, että lihavaa kohtaan ei pitäisi tuntea empatiaa? Totta kai pitäisi. En mä ikinä sanonut niin. Oot sä sanonut? Siitä on screenshotti, voidaan mekin niitä käydä läpi sitten. Mitä mä oon sanonut? Että lihavia ihmisiä, miksi niitä pitäisi empatisoida, jos me empatisoidaan niinku koiria? Sehän on sun kiinnitetty video. Sanos vielä, miten sä sanoit? Niin, että miksi me empatisoidaan, jos koira on lihava, mutta miksi pitäisi niinku, tai että miksi me niinku kritisoidaan, että miksi koira on lihava, mutta se pitäisi empatisoida, niinhän se meni. Että pitäisi empatisoida ihmistä, joka on lihava. Mun lukee tässä videossa, jos lemmikki on ylipainoinen, niin pitää kauhistella ja tehdä eläinsuojeluilmoitus. Jos ihminen on ylipainoinen, pitää ymmärtää ja kehittää empatiakykyä. Niin, mutta miksi niinku kummassakaan tilanteessa ei pitäisi kehittää empatiakykyä? Jos mä nyt väännän sun rautalangasta, mikä mun pointti tässä videolta, jotakin mä oon pinnannutkin, tää mun mielestä on loistava, on se, että me ei oikeastaan reagoida enää ihmisten ylipainoon sairautena. Se on sairas tila. Me reagoidaan koiraan, koska se on sairas koira, jossa on hyvin ylipainoinen, se voi huonosti, siitä tulee terveyshaittoja siitä. Ihmisiin ei reagoida enää juurikaan niin, vaan siinä yritetään hakea kaikennäköistä tunnetta ja toki siinä on sitä, se on inhottavaa olla ylipainoinen, mutta siihen pitää aina reagoida, että se on epäterve tila. Se on mitä mä haen senkaan. Ja sen ihmiset myös ymmärsi.
Mutta mikä tämä juttu, että niinku Suomessa ei ole rasismia? Nyt hyppii kyllä pahasti. No niin, mutta viimeksi sä hypit. Hypitään missä mä oon sanonut niin, että Suomessa ei ole rasismia? Joka paikassa on varmasti rasismia. Niin, mutta mikä tämä video sitten oli, että mikä pointti? Sä sanoit, että joku kommentoi sulle, että niin kiellätkö, että Suomessa on rakenteellista rasismia, ja sä sanoit siihen, että sä laitat sen pois sieltä sun kanavalta. Mukaan asiaton kommentti. Sitten sä olit piilottanut Jarkon kommentin. En ole piilottanut. No se oli jostain syystä lähtenyt sieltä sitten, vaikka siinä mä en ole ainuttakaan kommenttia poistanut siitä videolta, se on just laitettu vasta. Joo, mutta sitten sieltä oli kadonnut se Jarkon kommentti yhtäkkiä. Voi olla, en tiedä. Mikä kommentti? Mitä? Mikä kommentti? Siitä, että mitä sä niinku puhuit siinä sanoit sille Masalle. Että sä niinku, heti kun joku sanoi, että kielläksä sä rakenteellisen rasismin, niin sä sanoit, että uhkat laittaa niinku estoon. Okei. Okay. Joo. Nyt kun sä oot kysellyt multa tässä on niin monta asiaa, niin mä haluan kysyä, että mikä oli sun pointti siinä, että sä pistit mulle yksityisviestin, että sä haluaisit niskalukottaa mut käytännössä? Joo, se on hypoteesit. Jerry, tiedätkö mikä on hypoteesi tai vertaus? Että kun sä puhut niin paljon sitä luonnollisuudesta ja sun kaikki nämä argumentit, mitä sä esität, niin viittaa aika paljon sinne, että menneeseen aikaan. Ja mä liioittelin keskiajalle. Ja sitten jos me oltaisiin keskiajalla, niin mä en edes yrittäisi keskustella sun kanssa asiaa läpi, mitä sä pakoilit koko ajan. Niin sit, jos me oltaisiin keskiajalla, niin mä ottaisin susta niskalukon ja sit se olisi ratkaistu se asia. Se ei tarkoita sitä, että mä uhkailen sua, että mä tekisin sulle oikeasti nyt joku niskalukon. Sen jälkeen me keskusteltiin hetki aikaa ja sanoisit, että mennäänkö Jerry seuraavaksi ottaa matsi somevaikuttaja nyrkkeilymatsi tai vapari? Niin. Ihan koska vaan valmis. Koska sinä et vastailut mihinkään mun asiallisiinkaan kysymyksiin, et yhtään mihinkään, sä pakoilit 4 päivää. Sä sanoit aina, että huomenna. Niin kuin sä sanoit, että tätä live on tulossa, niin kuin YouTubessa oot sanonut viikkokausi, että se on tulossa koko live. Se ei ole ikinä tullut. Aina huomenna, ensi viikolla, huomenna, ensi viikolla, huomenna. Joo, ei ole ollut mun ykkösprioriteetti. Joo, ihan sama, mutta älä silloin sano, että se tulee ensi viikolla, huomenna. Turhaan, miksi sä jauhat tommosta sitten, kun ei ole tulossa? Miksi jauhaa tommosta? Se on mun moka. Mä oon sanonut väärin täällä yksityisviesteissä aikatauluja. Se on totta. Mä oon vähän huono niiden kanssa. Joo. Tässä on nyt mennyt vähän päiviä. Mutta olit säkin 9 minuuttia myöhässä tästä. Mutta sä etit tulematta siihen viime kertaiseen. Ai, juu. Mikä se sun syy oli? Mikä se sun syy oli, että sä etit viimeksi tulematta meidän sovittu liveen? Muistaakseni mä unohdin sen. No niin, sanoit, että sä oot kiireistä ja on niin tärkeä syy. Mitä sä et ikinä kertonut? Odotas nyt. No niin, odota. Kato, kun mua ei kiinnosta meidän live hirveän paljon verrattuna mun oikeaan elämään. No tiedätkö mitä, kun sä oot mua aina liveen pyytänyt, sinä, ootko mä pyytänyt sua kertaakaan liveen? En. Ehkä kerran silloin, kun sä niin kuin feidasit, niin sen jälkeen. Niin, tää on nyt live, mihin sä pyysit mut. En oo pyytänyt. Täällä on kirjaimellisesti sulta, sä oot tehnyt 18 videoa, sä et edes muista, mitä sä oot enää tehnyt. Niin, siis mä pyysin, että otat eston pois, ja sit sä pyysit kuitenkin mua liveen. Joo, mutta sä pyydät täällä mua liveen. Niin, mutta onko mä henkilökohtaisesti pyytää sua liveen? En. Noniin. Selvä. Mä luulin, että mä oon estolla, niin. Minkä takia sä estit mut? Sen takia, että mä puolustin itteni sun kommenteissa vai? Mä en jaksanut enää, sä olit joka paikassa. No, mitä sä oletat, jos sä teet jostakin videon, niin siihen ei tulla sanomaan yhtään mitään vai? Oletatko, että sä niinku voit puhua kaikkea paskaa ja sitten sua ei kukaan tuu sanomaan mitään? Mä oon Jerry, minä olen täällä jalustalla, minua ei voi kritisoida ja minä laitan kaikki estoon. Niin. Juuri näin. Ei mua vaan alkaa ärsyttää, kun mulla tuli koko ajan kommentti, missä ne oli sun kommentteja käytännössä. Mulla tuli yksityisviestiä, mulla tuli kommentteja, sit sä vielä teit musta videoita. Mua alkaa ärsyttää, mä ajattelin, että on ehkä parempi meidän molemmille, että pistää estoon. Joo, mutta se on nimenomaan se, että kun sä et laittanut sitä liveä, mä laitoin sen itse, mä katsoin sen 2 kertaa, se on ihan paska puhetta se sun koko selitys, että minä olin änkytin ja minä nolasin itteni ja blää ja blää. Niin en mä usko, että sä käyt kauhean asiallinen, kun sä sanoit toiselle, että no sinä teit itsesi pelejä, nolasit, kun sä oot muokannut ja leikannut klippejä. Sinä. Joita teet kaikista muistakin. Sä teet Pavelista, Ylpeästä Vassarista, kenestä muista. Mä oon täysin sen Hyökkäät Olli Oudon kimppuun, kun se kritisoi sua.
Sä oot silloin, no voi, älä ikinä tuu sanomaan mulle yhtään mitään. Mä oon täysin sen kannalla, että ihminen saa laittaa omasta livestään klipin, jos ei lisää siihen mitään juurikaan tai ota siitä välistä pätkiä oleellisia. Joo. Se on suora pätkä meidän livestä. Esimerkiksi Viral Veganssi on tehnyt sitä musta. Se on ihan fine. Jos me ollaan oltu yhteislivessä, niin se on molempia omaisuutta. Siinä on sinä itse. Sä itse puhut siinä. Mä en lisää siihen mitään. Mä en poistanut siitä mitään. Niin. Onko se nyt niinku... Mä en oikein nyt... Tein oli koomisia zoomauksia ja se oli mun mielestä hauskaa. Sen mä teen. Koomiset zoomaukset on ihan jees. Joo. Mut se... Meidän ensimmäinen yksityisviesti on se, että mä pistin sut siihen videoon. Mä en sanonut sun mitään. Jonka jälkeen sä pistit... Onko tässä nyt 10 viestiä? Sanoit, että mä oon selkärangaton kaveri. Kyllä. Kyllä. Sä käytät paljon sanaa pussy boy. Mä oon pussy boy. Kyllä. Pelkuri toisin sanoen. Joo. Sitten, mitäs täällä on muuta? Niin sä sanoit, että sulla tuli semmoinen vastaus, koska sulla oli huonot yöunet ja sä olit tullut saunasta. No se pitää paikkansa se kohta, että mä aloin itsekin meni vähän sekaisin, kun sä jankkasit sitä kysymystä. Mitä sä teet kaikkien kanssa? Sä jankkasit sitä, jankkasit. Sitten niin, mä sanoin, että pistää tää peli poikki, kun tää pelkästään trollaat sitä Matt Wallsia. Sä oot repinyt sen Matt Wallsista sen jutun. Mitä helvettiä äijä? Keksi omia juttuja. Mä oon monta kertaa sanonut, että Matt Wallsin What is a Woman on se inspiraatio. Niin, mutta keksi omia juttuja. Siis sun kontenttihan perustuu muiden juttuihin. Mihinkä muiden juttuihin? Mulla on vitseihin. Mitä? Vanhoihin vitseihin ja memeihin. No wow. Siellä on paljon niin kuin mun omia keksimiä memejä. Mitä vittua? Äijä hei. Katsotaan vielä. Sitten täällä on kaikkea mielenkiintoista. Harmi kun mä en saa näitä tähän millään tavalla. Sä sanot, että mä oon se koulukiusattu Jerry, joka haluaa kiusata muita. Kyllä. Sitten sä rupesit kysymään. Se on totta, sekinhän totta, Jerry. Sä oot tommonen aikuiseksi kasvanen koulukiusa, joka on kiusattu lapsena. Sad case. No vähän surullista on. No, täällä on niin paljon viestejä. Niin onko sä et vastannut mihinkään? Sä luit kaikki. En mä oo sulle muuta kirjoitellut, mutta kun sä luit kaiken, etkä vastannut mihinkään. Aina näkee Jerry. Mutta Jerry, sä olit paikalla. Sä luit ja sit sä oot siellä kirjoitat, et kirjoitakaan. Et kirjoita. Joo. Sitten sä haluaisit nähdä mut kahden kesken jostain syystä. Mä en halunnut nähdä sua kahden kesken, mä haluan keskustella täällä puhelimessa vaikka, oltaisiin voitu käydä tää niinku sillä ilman mitään live-pelleilyjä. En ole halunnut nähdä sua niinku kahden kesken. Niinku ainoastaan halunnut keskustella vaikka puhelimessa. Tai vaikka jostain Instagramin siellä soittopalvelussa tai ihan missä vaan. Niinku. Okei. Niin, me oltaisiin saatu tää selvitetty siellä. Missä? Niin, jos me oltaisiin kahdestaan keskusteltu tää asia, eikä olisi jatkettu tätä enempää. Mitä me sitten yksityisviestejä yritettiin tehdä? Sä et vastannut mun mihinkään viesteihin. Näihin kaikkiin vastattu. Paitsi että sä tykitit varmaan 10-20 viestiä välein. Mutta sä oot vastannut niin minimaalista kuin ollaan voi, johonkin yhteen juttuun. Eli sulle pitää vastata saman tien sinä päivänä, kun sä laitat viestin. Ei, mutta kun sä sanoit koko ajan, että no mulla on kiire, mä vastaan huomenna. Sitten ei kuulu mitään. No. Sitten mä kysyn uudestaan. No, mulla on taas kiire, katsotaan maanantaina. Sitten kun tulee maanantai, ei mitään. Sitten katsotaan niin sitten joskus. Aina. Niin, mutta sä koko ajan katsotaan joskus. Kun sä sanot niitä päiviä, mutta sitten ei tapahdu mitään, että sä tulet ikinä juttelemaan. Sä pakenet. Sä oot painut Ollia. Ketäs muita? Aika monta ihmistä. Mä oon kirjaimellisesti tässä. Niin, mutta no, mikä tääkin juttu on? Miksi et sä juttele Ollin kanssa ollenkaan? Olli ei toimi TikTokissa, mulla ei mitään intressiä mennä tupeen. Mutta Olli oli tulossa TikTokkiin sun kanssa, sit sulla oli taas joku syy, että sä oot pois. Mulla oli ihan perusteltu henkilökohtainen syy sillä, että mä en tullut. Mutta sä olit kuulemma jättänyt vastaamatta. Kuinka monena päivänä, sitten kun sä vastasit lopulta, niin kun se oli se mennyt se ohi se live, mikä te sovitte sunnuntaille, niin sit sä vasta vastaat. Ei ollenkaan. Ja no tämmöstä mä oon kyllä kuullut, että sä oot siellä on niinku Olli sanoo, että se voi näyttää sen DM.
Olli sanoi, että se voi nyt... Asia ei kiinnosta mua yhtään. Ei se niin kuin, mä voin Ollinkaan täällä koska vaan pitää liven, jos hän tänne TikTokkiin tulee. Ei se ole, niin kuin, se on ihan fine. Me ollaan ennenkin pidetty monta kertaa. Joo, mutta niin kuin, en mä tiedä. Vähän turhan päivästä tämmönen, niin kuin, että sä olisit voinut ihan hyvin hoitaa tämän asian silloin. Minkä asian? Mulla ei ole mitään hoidettavaa, mulla on ihan kaikki fine. Minkä asian? Mikä sulla on hampaankolossa? Ehkä mulla on hampaankolossa se, että sä täällä öykkäröit täällä somessa aika paljon. Noniin, ja sitä mä lähdin nyt tässä sut kysymään. Mä selvitin jo se ylipainosta kaatuu, mä selvitin mun koiravideon. Onko sulla vielä lisää? Mitä? Onko sulla vielä lisää jotain? Nyt sulla ei yhtään perusteltu asialle, että miten mä oon öykkäri tai mitä muuta. Mikäs tää oli se, että sä teit sen videon silloin, että heterous on jotenkin välttämätöntä. Siitä kun Joona Helman teki sen videon, niin siihen teit sen vastineen. Kyllä. Niin onko se sun mielestä niinku ihan ok, että se ei ole mitenkään homofobista? Ei mun mielestä. Mutta entäs se sitten, kun nää sun seuraajat haukkuu sun kommenteissa Joonaa, milloin miksikäkin. Sä et ikinä puutu mihinkään sun kommentoija juttu, vaikka sä olisit ihan hyvin vaikka moderoida sen joku sanat, mitä ei saa käyttää. Niinku, semmoisia viestejä ei mene läpi. Tai sit sä voit yksinkertaisesti poistaa niitä vitun haukkuvia, kiusaavia viestejä sieltä. Missä tiedät, että mä poistan? Mä oon viimeksi tänään poistanut tuosta uusimmasta rasistisia kommentteja. No siellä oli aika paljon noissa muissa videoissa on niinku tullut ihan Se on aika loputon sua. Sitten kun sä tietäisit, jos sulla tulisi katselukertoja enemmän kommentteja. Niin, mutta mulla on katselukertoja kommentteja. Se nyt oli ihan huvittava juttu se sun juttu. Kukaan ei katso sun videoita. Joo, niin sit sä ymmärtäisit, että se on oikeasti aikamoinen työmaa, jos siihen leikkiin rupeaa. Mä oon päättänyt, että mä en siihen leikkiin ala, koska jos mä näen selkeästi, että siellä on jotain semmoista, niin mä poistan ne. Mutta mä en rupea etsimään sieltä kommentteja. No mutta ei mene läpi oikein. Okei, mutta se on se syy. Joo, mutta kun Jerry, mä en oikein usko tuohon juttuun, että niinku sä poistelet sieltä hirveästi mitään. Sä oikeastaan vaan niinku ehkä nautit siitä, että kun ne sun katsojat käy ihmisten kimppuun. No toi on aikamoinen syytös jo. Siltä se musta vähän vaikuttaa. Joo, ei se pidä ollenkaan paikkansa. Mä en tykkää niistä kommenteista, jos ne on ilkeitä, jotain kiusataan tai ne on rasistisia YMS. Mä oon aina sanonut sen ja mä aina pyrin poistamaan, jos mä näen. Ja tänään viimeksi on poistanut tuosta uusimmasta. Mutta ethän sä näe niitä, jos mä oon ne poistanut. Niin. No, uskotaan, että sä poistat jotain, mutta sä niinku, ylipäänsä se kontentti, mitä sä teet, niin aiheuttaa semmoista älämölöä. Onko sä tietoinen siitä, että kuinka paljon sulla on niinku lapsiseuraajia siellä, jotka niinku menee sun juttuihin mukaan, ja sitten ne ottaa se silloin niille menee se aika paljon yli enemmän kuin sullakin. Ne alkaa siellä oikeasti laittaa tapa itses homo, tapa itses ja kaikkia tämmöisiä juttuja. Yksityisviesteillä, kaikki mahdollisia, kun sä niinku, sun pitäisi ehkä niinku enemmän selventää, mitä sä tarkoitat niillä sun videoilla, jos sä haluat, että sua ei ikinä väärin ymmärretä. Tai edes sillain, että sua väärin ymmärtäisi vähemmän. Eli siis mun pitää muokata mun kontenttia, jos joku ei pysty hallitsemaan oman lapsensa somekäyttäytymistä tai mitä se katsoo somessa. Ei, mutta sä teet tarkoituksella semmosia, sä oot rakepaittaja. Onko sä siitä samaa mieltä? En. Kyllä sä oot. Tietysti mä en joo. Sä oot aika paljon, sä oot mun mielestä TikTokin pahin rakepaittaja. Joo, kyllä meitä on aika moni, mutta se on yksi tapa tehdä sisältöä, mutta mä teen aiheista, jotka mua kiinnostaa. Rakepaittia antaa vaan siihen näyttökertoa aika helposti. Totta kai. Niin, mutta sitten se on turha selittää, että miksi sulla on paljon näyttökertoja, koska se imee semmoisia tiettyjä katsojia, se. Millaisia katsojia? No sellaisia, jotka haukkuu muita. Okei. Eli onko nyt sun kritiikki mun yleisöä vastaan vai mua vastaan? Ei jos sun yleisöä vastaan, en mä niihin voi puuttua. Kyllä lähtökohtaisesti se on sun vastuulla. Mikä? Se, että mitä sä tänne julkaiset. Joo, se on, mutta se, miten muut reagoi, siihen ei ole mun vastuulla. Se miten tietyssä määrin... Sun pitäisi puuttua edes joskus. Mä näen yhtäkään sun kommenttia, missä sä niinku puutut mihinkään. Voisitko sä joskus puuttua vaikka kommentilla laittaa, että tämä ei ole ok? Tämä ei ole ok. Että pidetään keskustelu asiallisena. Tämä ei ole ok. Olisiko niinku semmoinen, kävisikö semmoinen? Mitä sä luulet, mihin sä auttaa? Mä poistan, jos on oikein törkykommentti, mutta en mä muuten, en mä semmoisen lähde.
Ei ole mulla intressiä semmoiseen. Selvä. Tuli selväksi. Niin. Juu. Mut nyt sulla ei niinku... Mä en nyt ihan ymmärrä ihan täysin. Sä suutahdit tosta yhdestä klipistä, missä sä itse puhut. Periaatteessa se ei nyt vaan ole se klippi. Se nyt on ihan yksi hailee loppupeleissä se koko klippi. Okei. Eli se on vaan kuitenkin vaan klippi. Mua enemmän ärsyttää se, että sä pakelit sitä tilannetta. Sä et puhunut mulle niinku yhtään siitä asiasta. Niinku, sä et niinku yhtään millään tavalla ottanut sitä järkevästi. Niinku. Sulla olisi ollut niinku mahdollisuus selittää se, että miksi otit juuri tämän klipin. Mulla olisi ollut mahdollisuus selittää. Niin. No siis sä otit just semmoisen niinku, kaikista niinku typerimmän siitä koko jutusta. Niinku, onko mä laittanut sut sellaisia? Hyvin sanottu, se oli hyvin typerä. Se oli hyvin typerä. Niin, mutta se, että kun sun käytös on aika lapsellista, Jerry. Sä oot aika lapsi. Okei. Se tuli myös selväksi näissä viesteissä. Kyllä. Sä voit kyllä käydä niitä, ei mua niinku ihan sama. Ei sulla ollut ollenkaan semmoista oloa, että tämä ei ole ihan hirveän aikuismainen tapa reagoida. Sä odotat, että sä niinku itse toimit lapsellisesti ja muut on aikuismaisia. Niin, no... Oliks mä hyökkävä silloin, kun me eka kerran juteltiin? En ollut. Me juteltiin mukavia, niin sanotusti. Tää nyt on eri... Mä enää jaksa, kun sä yrität lässyttää paskaa, niin sen takia mä nyt tässä vähän keuhkosin sulle. Mun pitää ihan rehellisesti sanoa, mä en tiedä, mistä reaktio tulee. Näin. Okei. Sovitaan niin. Oot sä kyllä Jerry yksi hupiukko. Oi voi. Oi voi. Oi voi. Mä ootan, että näitä voi kaikki jäädä klipata näitä juttuja sitten. Voi voi. Voi kuule niin minäkin. No joo. Mut joo. Onko nyt kaikki hyvin? Siis ei meillä nyt oikeasti, Jerry, ole mitään ihmeellistä. En mä sua niinku halua mitenkään pahoinpidellä. Sä teit 18 videota musta. On tässä jotain ihmeellistä? On siinä se, kun sä pakenit mua. Sä estit mut ja pakenit. Kyllä siinä se ihmeellistä on. Pakenin? Kyllä. Mihin? No sä niinku estit mun, että mä en niinku voi kommentoida sitä videoa. Mä estin sut, niin sä teit sen eston jälkeen varmaan 10 videoa. Niin, mitä sitten? Eikö se ole sulle vaan hyvä? Eikö se ole sulle vaan hyvää näkyvyyttä? Ei, jos se on sun kanava, niin ei ole hyvä. Se on yksi sieltä saattaa tulla porukkaa sun luokalta kanssa. No joku 5. Mut ei se... Joo, niin. 46 000 ei tule ketään. Niin. Juu. Se onko se sun mielestä normaali, että toinen estää sut? Haluaa, että nyt annetaan... Niin Jerry, sä oot silloin, että minä teen kaiken, mitä minä haluan. Sitten mä estän sut. Mä en anna sun edes puolustautua. Että mä estän sut. Sä yrität esittää semmoista, että sä oot nyt jotenkin parempi tässä. Jälleen kerran, Jerry, sä yrität esittää, että sä oot jotenkin parempi. Ja jossain jalustalla. Mä en tiedä, mitä mä teen. No niin, mutta et sä oikein voi tehdä mitään. No, niin. Niin, kädet sidottu. Mä en tehnyt sulle mitään. Jerry. Sä teet itse siinä videolla. Jonka jälkeen sä oot tehnyt itse niitä 18 niitä musta videoita. Jonka jälkeen sä oot itse laittanut nämä yksityisviestit mulle. Kyllä. Niin mitä mä oon tehnyt? Muuta kuin paljastanut niitä. Niin. Sä voit olla sillä linjalla. Niin. Ei, mutta se oli ihan kysymys. Mitä tuossa on vastattavaa? Niin, että mitä mä oon tehnyt sulle? No, niin kuin mä oon sanonut, sä oot mun mielestä koulukiusaaja. Koulukiusatusta tullut koulukiusaaja. Sä niin kuin kaikkia niin kuin vähän niin kuin yrität höykyttää. Eli onks mä nyt kiusannut sua? Se on mulle ihan sama, olisitko sä kiusannut mua. Ei se mua kiinnosta se kiusaaminen siinä, että sä yrität jotain kiusata. Et sä pysty mua kiusaamaan. Mitä mä oon tehnyt sulle, jotta tää
jotta tuli tämä reaktio? Mitä mä olen No tehnyt? sä pakoilit, sä et vastannut mihinkään muuttui. Sitten kun mä luulin, että meidän biifi on ohi, niin sä julkaiset sen ihmeen valkoritari, hömppäpömppä, niskalukko, uhkailija. Joo, Se ei ole uhkaus. Sä teit sen, että sä esität, että se on joku vitun uhkaus. Onko sä vitun tampio? Kun mä sanoin sulle, mä sanoin sun kommenteissa, se on vittu hypoteesi. Hypoteesi, vertaus. Onko sun ymmärryksessä jotain vikaa? Ilmeisesti sitten on. Niin, no sit on. Mutta musta tuntuu, että sä teit sen vaan sen takia, koska mä nyt juttelin siellä sun yhden videon kommenteissa, niin kun laitoin sinne asiallista viestiä. Sitten sulla meni jotenkin se tunteesi. Tai sitten se lähti siitä, että mä puolustin Olli Outoa tai jotain. Mulla ei hajukaan, missä se lähti. Tämä oli paljon ennen jotain Olli Outoa. Okei, mutta niinku, että sä niinku... Sä oot halunnut ottaa niinku liveä. Sitten ei sua näy. Sitten sä niinku julkaiset tommosen ihan turhan videon. Nämä kaikki tapahtuisi ennen sitä. Ei tapahtunut. Kyllä tapahtuisi. Me sovitaan tässä liveä sen jälkeen. Mitä? Me sovitaan liveä sen jälkeen, kun sä sanoit, että sä pistät mut niskalukkoon. Niin, mutta se kuule vanha juttu. Siellä on niinku, me ollaan käyty niitä viestejä kyllä niinku muitakin sen jälkeen. Sä puhut vaan, Jerry, jatka nyt tota esittämistä. Eikö sä niinku pysty yhtään puhua edes rehellisesti, kun sulla on ne katsojat siellä, niin onko sä niinku, pelkääkö sä kasvojen menetystä? Vai mikä tässä on? Mikä tässä nyt on? Mitä sä haluat, että mä sanon? Niin, että pelkääkö sä kasvojen menetystä? Rehellisesti en. Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Mulla ei ole ihan oikeasti hajuakaan, missä puhuu. Mut mä yritän nyt etsiä sitä sun viestiä, ja sit mä kysyn sulta rehellisesti, että mitä sä ajattelet, että... Siis tää on mulle ihan selkeää, että sä uhkaat mua. Tää on mulle aivan selkeä. Miten muuten tän ymmärtäisi? Sä nyt sanot, että tää on joku vertaus tai joku, mutta mä en osta sitä ollenkaan. No joo, no ihme kyllä niin kuin Ollikin ymmärsi se, että se ei ole niin kuin, mikään uhkaus. Ihme, että aika moni muukin ymmärsi se. Ihme, että kaikki, niin kuin, ketä mulle tullut puhua asiasta, ymmärsi se. Sä et ymmärtänyt. Eikä sun veeti-seuraajat ymmärtänyt. Mun veeti-seuraajat? Tää tuli aivan tyhjästä. Eli sä oot laittanut mulle viestiä... aivan tyhjästä! Tuliko? Ei tullut. Kello 6 sä oot laittanut mulle paljon viestejä. Niin sä nyt puhuit tästä niin kuin saatana siitä, mistä sen jälkeen kun sä olit tehnyt sen alkuperäisen videon ja sit sä et vastannut mihinkään mun asiallisiin juttuihin. No, niin sen jälkeen sä siellä niinku, tarvitko me nyt käydä näitä? Tää on ihan turhaa. Ei kun nyt käydään. No nyt käydään. Elikkä mä pistän viestin. Toki uuden liven voidaan ottaa kaikin mokomin. Sitten sä kysyt, miksei simppeli puhelu? Et sä anna mun numeroa minnekään. En mä anna numeroa kenellekään. Siis, ei, mutta se on ihan toissijasta, että me oltaisiin voitu käydä se vaikka niinku Instagramissa tai ihan missä muuallakin vaan. Joo, okei. Okay. Sitten sanoisit, siihen on syy, miksi on pitänyt tämän meidän keskustelun meidän välisenä julkaisematta mitään somessa. Se olisi todella pitch move ja mua ei kiinnosta semmoinen, ellei lähdetä sit full on beef. Näin sä sanoit mulle. Mä sanoisin, mihin helvetin linjalle. Että sä musta videon teit, jonka jälkeen sä itse suostuit liveen, jonka jälkeen sä itse teit itsestäsi tyhmän näköisen, jonka jälkeen sä itse solvaat mua siitä. Niinhän se menee. Niin, joo. Sä pistit, että okei, ymmärrän, että sulle ei ole mitään muuta sanottaa kuin itses puolustaminen. Joo. Mä pistin, että mitä mun pitäisi sanoa, että sanon asian niin kuin se on. Niinhän se meni. Sitten sä pistit, että me voidaan jatkaa tämän linjan, Jerry. Sä oot kyllä yksi pelkuri. Sulle ei merkkaa mikään muu kuin sun fanikunta. Sun pitää esittää sitä, mikä sä et oo. Sä oot sad case. Sä et ole yhtään niin maskuinen kuin sanot. Jonka jälkeen mä pistin, että no, eipä tää tunnu tästä ratkeavan, harmi kyllä. Toivon sulle joka tapauksessa mukavaa alkavaa syksyä. Jonka jälkeen sä pistit tän, että... No siis, Jerry, mä vastasin sulle aikaisempiin juttuihin. Mä en vastannut tuohon sun syksyjuttuun. Sä laitoit samalla sekunnilla sen syksyjutun, kun mä laitoin sulle sen niskalukkojutun. Ne tuli samaan aikaan sinne viestikenttään. Samaan aikaan? Kyllä. Mä kirjoitin sitä samalla, kun sä julkaisit sen, niin mä niinku... Niin. Se on aika jännä, koska TikTokkikin on pistänyt siihen uuden aikaleima. Just siihen kohtaan. Se on aika jännä. No mitä? Missä se nyt näyttää? Siellä on uusi aikaleima, jonka jälkeen mä pistän sulle hyvää syksyä. Hyvää syksyä. Ja sit sä pistät, että sä laitoit mut
laitat mut niskalukkoon. Aika jännä, että TikTok pistää aikaleimaan just kun me pistään samaa sekunnin viesti. Se on kyllä todella... Ne on tullut samana iltana, hei. Joo, erikoinen niin. yhteensattuma. Ne on tullut samana iltana, kun noin kaikki viestit. Joo, niin on. Mutta siinä on ollut niin iso väli, että kun mä oon laittanut ton hyvää syksyä, niin TikTok on pistänyt siitä katki uuden aikaan. Kuule Jeri, me oltiin samaan aikaan. Mä näin kun sä kirjoitit. Mä kirjoitin sulle samaan aikaan. Mä niin kuin jaksa selittää sitä enempää. Okei. Okay. Noniin. Elikkä miten se auttaa tuohon, että sä sanoit, että sä laitat mut niskalukkoon? Mikä sun pointti on tässä? En mä tiedä, nyt jumitti kuva. Joo. Joo, voidaan me keskustella tälleen vaikka jumittuneenakin, mutta siis mikä se pointti on siinä? Se oli pelkkä vertaus. Miksi? Miksi? Miksi just tällainen vertaus? Koska sä turhautit mua. Niin, okei. Okay. No niin, sen mä pystyn ymmärtämään. Niin. Onko toi sun mielestä ihan fine, tommonen viesti? Mä voin sen sanoa, että mä olisin voinut keksiä paremman vertauksen, kuin asiallisemman vertauksen, sen voin myöntää, mutta sä olit sitä ennen pakoillut meidän kaikkia juttuja, niin en mä mulla alkoi jo riittää siinä kohtaa. Niin, no mä en nyt hirveästi pakoilu, mä en vaan vastannut aina heti, en mä ollut paikalla. Se oli, mä muistan, että siinä oli myös viikonloppu välissä, niin mä en vaan yksinkertaisesti ollut TikTokissa. Mutta näin. Nyt se taisi kokonaan jäätyttää, kaveri. Noniin. Oliko sulla vielä jotain hampaakolaus? Mulla olisi tässä varttia-aikaa. En mä usko, että me tässä välttämättä nyt saadaan tätä asiaa välttämättä väännettyä. Joo. Mut joo. Tää oli hyvin hämmentävä. Varmasti. Jos on hämmentyvä sortti. Mutta ei siinä mitään. Ei sun nyt hirveästi perusteluja ollut sun Mihin sä nyt kaipaat perustelua? No, sulla on aikamoisia syytöksiä. No mihin sä kaipaat nyt eniten perustelua? En mä oikeastaan, kun mä ymmärsin kyllä, että mistä tässä mennään. Mun mielestä on aika selkeä, mitä tässä on nyt käynyt. Sä olit livessä, vastasit tyhmästi, nolasit itses. Jerry, se on sun mielipide ja sun seuraajien mielipide. Se ei ole kaikkien muiden mielipide. Niin on. Ei se ole kaikkien muiden mielipide. Sä esität jotenkin sun... Varmasti, en mä niin sanokaan. Mutta kun en mä tiedä, toikin ihan typerää lässytystä toi nolasit itses, kun sä leikkaat jonkun yhden kohdan siitä, mikä saa saanut sut näyttää paremmalta. Sitähän sä teet aina. Sitä sä teet aina. Ja sä et siitä selittelyllä pääse. Joo. Se on ihan turha selitellä ja poseerata sille sun yleisölle. Ja olla silloin, että nyt minä nolasin hänet ja minä nolasin hänet. Minä nolasin kaikki nämä vegaanit, koska he ovat vegaaneja. Minä nolasin ylpeän vassarin, koska hän on vassari. Minä nolasin nyt senaattori Sensin, koska hän ei osannut kertoa, mikä on nainen. Se on kaikki se sun näkökulma, mitä sä jaat tonne sun TikTokkiin. Et sä jaa niitä rehellisesti muuta kuin sekin, että sä laitat YouTubeen jotain, niin sun murto-osa sun seuraajista käy ehkä kattoon se. No, korjataan se nyt, tässä on ihan hyvin porukkaa, niin mikä jäi siitä, kun mä kysyin mikä on nainen, niin mikä siitä jäi puuttumaan? Mä en ihan ymmärtänyt sitä. Sä olit leikannut sen sosiologisen jutun, juridisen jutun, kaiken sitä, että mä selitin sulle, että sä jankkaat nyt kaikkien kanssa sitä, että kun sä et saa sitä sun haluamaa vastausta, se oli jätetty siitä pois. Sitten mä sanoin, että tämä on turha keskustelu, koska meidän näkemyserot on niin isot ja sä vaan jankkaat sitä samaa juttua. Mikä perustuu sosiologinen nainen? Sitten perustuu tähän Matt Walsin juttuun, tiesitkö, että Matt Walsikaan ei saavuttanut sillä jutulla yhtään mitään? Tiesitkö? Teekö sä, milloin sä teet sen sun yhteenvedon siitä, mikä on nainen jutusta? Haluatko sä jotenkin... Mä toivon, että sä teet paremmin kuin Matt Walsh. Mä odotan mä odotan sulta vähän parempaa. Mä odotan sulta vähän enemmän. Mikä on sosiologinen nainen? Mä en jaksa enää käydä tätä mikä on nainen keskustelua. Mua ei kiinnostaa tippaa. Jos joku haluaa tietää mun vastaukset, voi käydä katsomaan mun YouTube-kanavalta. Tai sitten mä voin vaikka klipata siitä pätkän mun TikTokkiin. Joo, kyllä. Se voisi olla ihan hyvä. Joo, se onnistuu joo. Kyllä. Jos sieltä löytyy kohta, missä selität mikä on nainen, niin joo, voin mä sen laittaa. Kyllä mä sen voin laittaa. Ei siinä mitään. Yes. Mutta Jerry siis silloin nyt täytyy sanoa, että voidaan mun puolesta lopettaa tää koko piifi.
Joo, siis mä olisin lopettanut tää ajat sitten. Joo, eikö nyt... Joo, mutta niinku... Yhdessä videossa, että sä mitä sä sanoit, että oli aika hauska sanottu. Sitten on jo hetken aikaa. Mä perun nyt koko sovinnon. Eli me oltiin jo sovinnossa ja sä perusit sen. Niin mä perusin sen, kun mä katsoin sen, mä en ollut katsonut sitä koko tallennetta, mä katsoin sen 2 kertaa läpi ja sitten mä huomasin, että se on aika, mä en edes oikeasti muistanut, kuinka pahasti sä olit klipannut sen kohan. Siksi mä perusin sen. Ja se että sä selitit, että sä et oo suolannut etkä leikannut, mutta sit sä sanot noita sun juttuja, niin ihan sama, mä en usko niitä ja annetaan olla se koko juttu. Se on ihan turhaa vääntää sitä asiasta, kun sä et tuu sun juttuja oikein myöntämään ikinä. Mä en tiedä, milloin viimeksi olisit myöntänyt olevassa väärässä. Milloin sä oot myöntänyt olevassa väärässä? Täällä somessa vaikka. En mä hirveästi tykkää tehdä sisältöä, mistä mä luulen, että mä olisin väärässä, mutta mä... Ei, mutta milloin sä, jos sä teet ylilyönnin, niin milloin sä pyydät vaikka anteeksi tai... No, mä pyysin tuolta lääkäri Atealta silloin, kun mä tein sen tyhmän nikotiinivideon. Okei, no se on hyvä juttu, että oot pyytänyt anteeksi, joo. Joo. Mutta ei muuta kuin hyvää syksyä ja kiitoksia. Joo, sitä samaa sulle. Noniin, moi moi. Oi voi. Semmosta. Mä huomasin kyllä, että täällä on aika paljon näitä nuoria seuraajia, näitä Jerry Borgerseja ja sitä lihava juu. Tiedän, että on tullut vähän massaa. Mutta kävin juuri juoksulenkillä tänään. Spurgu TV, voi. Sosiaaliviranomainen. Nyt mä en jaksa määritellä mitään ihan turhan päivästä. Te olette kaikki Nyymiä, joka täällä huutelee. Tää ULKP, säkin oot Nyymi. Nyymejä. Joo, kyllä mä huomasin, että täällä oli näitä Nyymiä eksynyt tänne, Jerry Nyymejä. Joo. Mä en nyt ota kantaa näihin Nyymi-juttuihin tai juttuihin. Korva, mikäli sä voit mennä kysyä Jerryltä. Olen kyllä väärässä ja myönnän sen, kun olen väärässä, mutta tässä Jerry-jutussa nyt ei olla, en ole väärässä. Joo, mä laitan Ollille tallenteet ja näin. Missä jäpä istuskelee? No, on täällä jalkapallokentällä. Ajattelin kohta lähteä katsomaan tyttöystävää ja poikalastani. Ei oo kauhean kylmä. Mä en usko, että Jerry uskaltaa mennä sunkaan Claudia kehään. Oi voi. Joo. Olet oikea läski. Vai mitä? Isäkin. Onks mä lähihoitaja? En oo kouluttautunut lähihoitajaksi, mutta oon kokemuksen kautta sitten iltapäiväkerhoissa ja päiväkodeissa toiminut. En oo työtön. Sijaistan tällä hetkellä. Sitten toisekseen niin, no mä jään isyysvapaalle. Liippaletti. Menkää sitä nyt kotiin kanssa vai karvottuu. Mä haluaisin kyllä nähdä ton Claudia. Kyllä kattoisin.
Mitä sä nyt selität? Spurku. Voi. Pitäis varmaan hommata tänne joku moderaattori ja sitä tämmöstä pellet täältä. On niin paljon liveitä, että en oo nyt hommannut. No sitä just. Kauheeta alfaa. Kun Spurku TV, sä oot kyllä yksi pelle. No niin, TT. Tuota. Mitäs tuolta noin? Kutsu lähetetty. Morjes, kuuluuko? Oota. Joo, kuuluu. Ootas mä en tiedä oliko toi Jarkolta joku kutsu, että sä haluat, että mä kutsun sen. Mä nyt kokeilen. Joo, kuuluu. No niin, hyvä. No, mitäs? Semmonen live sit. Joo, mä täytyy sanoa, että joo. Mun suunnitelma ei ehkä pitänyt, että pysytään asiallisella linjalla, mutta... No mä ymmärrän sen, että kun on niinku tavallaan tietty ihminen vastassa, niin sit on silleen, niinku, että yritä siinä niinku säilyttää tavallaan sen maltti, että kun tavallaan sit kun tulee niinku just sitä puhetta niinku päällekkäinkin ja kaikkea, ja sit just niinku tavallaan toisellakin, kun on semmoinen tyyli tavallaan niinku asioista jankata, niin sit niinku se on niinku itelläkin ois silleen, että Joo, siis todellakin, kun musta tuntuu, että kun ei se Jerry nyt halus, se yritti koko ajan yrittää suolaamaan, niin mä nyt puhuin sen päälle sitten. Ei tossa nyt, se eka live oli siinä nyt jokainen voi käydä katsoa, se on täysin asiallinen. Tää live nyt oli asiaton, mutta mä en mitään en jaksa pahoitella kenellekään. Ymmärrän. Mut siis joo, on toi niinku tavallaan just ite miettinyt silleen tavallaan, kun just katoin tota liveä ja siellä oli paljon niinku esimerkiksi Jerrynkin puolella semmosia kommentteja, että mitenkä tavallaan Jerry voi vaikuttaa siihen, että hänen vaikka seuraajat ei kiusaa tai ei niin kuin puhuisi ilkeästi muista tai tälleen. Niin joo, niin kuin totta kai, ethän sä voi niin kuin kenenkään ihmisen näppäimistöä nyt hallita tai niin kuin, mutta siis silleen aina jotenkin miettii, että jos mulla vaikka olisi lähemmäs 50 000 seuraajaa ja mun kommenteissa tai niin kuin mun videoissa olisi tavallaan jatkuvasti niin kuin ihmisten haukkumiskommentteja ja kaikkea paskaa, mitä esimerkiksi säkin oot tähän liveen saanut, niin mä niinku edes tekisin vaikka videon, että hei tyypit, että niinku tää ei oo ok, että niinku, et mielipiteen tää saa niinku esittää, mutta se, että tommonen niinku jatkuva toisen mielen pahoittaminen, paskanjauhanta ynnä muuta, niin sä voit niinku edes ottaa kantaa siihen asiaan. Mutta Jerryhän just on, että kun hän ei ota ikinä mihinkään kantaa niinku tämmöiseen. Niin, se mua häirittää just eniten, kun se ei ikinä puutu siihen. En mä oikein usko että se poistaisi kommentteja. Se poistaa sieltä ehkä itselleen epäedulliset kommentit. Kyllä. Ja just niin kuin esimerkiksi vaikka mitä muitakin sisällöntuottajia niin kuin netissä seuraa, tämmöisiä, joilla on monia kymmeniä tuhansia seuraajia. Kaikkihan meistä tekee joskus ylilyöntejä, tekee just semmoista niin kuin sisältöä, että hei, että niin kuin, että nyt meni vähän niin kuin yli, mutta niin kuin monet kuitenkin osa näistä sisällöntuottajista pyytää, että hei, että anteeksi, mulla ei ollut niin kuin tarkoitus loukata tässä nyt ketään ja tavallaan niin kuin, että se on ehkä semmoista niinku aikuisen ihmisen vastuuta omista niinku sanoistaan. Näinhän se on. Näinhän se siis on, mutta en mä ole nähnyt Jerryltä ikinä, että se ottaisi mitään vastuuta. Että se, mitä mä oon sitä seurannut, niin en ole nähnyt kyllä. Eikä mä tiedä, että kuinka monen ihmisille sille pitäisi puhua. En mä usko, että siihen nyt oikein mitään järkeäkään saa taottua. Että... Joo, mutta tosiaan kyllä pitäisi hommata tänne jotain moderoitsijoita. Täällä on niin paljon tämmöistä asiatonta settiä nyt kyllä. Huomasin tuossa kyllä kun oltiin, niin montakohan läskikommenttia sieltä tuli, aika monta.
Vähän tolleen, niin kuin, että hei, eikö sulla ole mitään niin valideja argumentteja? On niin ala-aste meininki, että vitun läski. Niin. Sille opettele edes vittuilemaan niin kunnolla. Että. Niin, se just. Sitäpä. Mutta just niinku. Niin, ihmisten tavallaan, niin kuin, jotka ei ole esimerkiksi koulukiusaamistakaan kokenut ikinä, niin kuin on tavallaan hyvin vaikea niin kuin ehkä ymmärtää sitä, että niin kuin täällä netissäkään niin ei ole niin kuin ok sanoa ihan mitä vaan, vaikka sanotaankin aina, että joo, että on sananvapaus ja bla bla bla, vedotaan siihen, että saadaan sanoa mitä niin kuin halutaan, mutta kuinka moni menisi niin kuin päin naamaa sanoa kenellekään tuolla kadulla, vaikka just, että vitun läski tai ei yksikään varmasti näistäkään täällä. Ei siis varsinkaan nämä nuoret, tai no täällä on myös aikuisia varmasti, jotka täällä lässyttää, niin pistää kuka taas on niistä riviin, niin tuleeko sanomaan niin naamatusta, niin ei tule. Ei tule. Jep. Ja sitten just sekin, että niin kun, just sekin kiusaaminen, että niin kun ei mun mielestä pidä niin kun vähätellä sitä, että netissäkin tapahtuva kiusaaminen on kiusaamista yhtä lailla. Et ei mun mielestä se ole yhtään väheksyttävämpää. Niin. Ei oo, ei se, mä ainakaan niinku, se on mun mielestä yhtä pahaa. Jep. Ja just niinku ajatteleekin näitä nuoriakin täällä silleen, paljon on tosi pahoinvoivia nuoria lapsia just silleen, että on niinku herkässä iässä ja eivät ehkä osaa niinku suodattaa niitä asioita, mitä heille sanotaan. Niin sit just niinku mun mielestä silläkin voi olla tosi niinku huonot seuraukset, että joku lapsi oikeasti voi olla silleen, että onko musta jotain vikaa, kun varsinkin tämmöiset jotkut isotkin niin siis sisällöntuottajat just teki esimerkiksi tämä Jerry tästä, että Terian lapset on kaikki, tai niin kuin, mielenterveysongelmaisia, niin silleen niin kuin, what the fuck, ei niin kuin lapsi tajua välttämättä, että siinä leikissä on mitään väärää. Niin sitten tämmöiset aikuiset tulee silleen, että sä oot mielenterveysongelmainen. Joo, siis toi meni niin yli toi koko juttu, koko Terian homma. Siitä lähdettiin just puhumaan mielenterveysongelmana, mitä se ei oo. Ja niinku tuntuu, että tällä niinku, no just vaikka Jerryn sisältö mun mielestä niinku ruokkii vaan tätä ilmapiiriä. Jep, ja vähän niinku kaiken kohdalla just, oli kyse ylipainoisista tai LGBTQ-porukasta tai just herjannista. Kaikki tavallaan, mitkä on jollakin tavalla pois siitä massasta, niin sit aina on joku tommonen kielteinen mielipide. Siis saahan totta kai mielipiteet, en mäkään hyväksy kaikkia. Niin kun. Joo, ja sit mun mielestä mielipiteitä voi olla. Aina voi olla. Se on niinku eri asia. Esittää. Joo, se, että niin, just että niinku, että laitetaan tosi provosoivia videoita, ja just tää rasismivideokin on tosi provosoivasti tehty. Jep. Tää uusin. Ei siinä niinku oikein oteta sitä huomioon silleen, että mitä se rasismi todellisuudessa on, tai sitä, että mitä he kokee. Onhan niin kuin nyt ollut netissäkin just näitä videoita tyyliin, on kuvattu, niin kuin, että aikuiset miehet on tullut uhkailemaan niin kuin, äitejä ja lapsia, ja just tämä, mikä oli tämä kotipizzeria-video, että oli niin kuin kielletty myymästä niin kuin vettä ja kaikkea, niin kyllähän sitä tapahtuu siis ihan hirveästi. Mun kaveri oli esimerkiksi yksi päivä nähnyt tässä mun asuinalueen lähelläkin semmoisen tilanteen, että oli just tämmöinen suomalainen mies mennyt niin kuin, naista ja lasta, niin siinä niin kuin haukkuu kaikkea, että menkää vittuun täältä, ja en mä muista ihan tarkkaan, oliko se jotain uhkaillutkin siinä, ja tälleen, niin mitä se sitten on, jos ei ole rasismia? Niinpä. Niinpä. Just tää Roni Truuki, joka se on itse asiassa oikeudessa juttu, kun sitä ei päästetty sen kaverinkaan, kun he oli niinku romaneja, niin ei päästetty siihen yhteen ravintolaan, että evättiin oikeus sen takia just kanssa, että oli romaneja. Jep. Niin sitten puhutaan, että no niin, onko tällä mukaan nyt oikeasti niin paljon rasismia?
Ja eihän sitä ehkä itse näe. Harva kantasuomalainen valkoihoinen näkee sitä rasismia, koska eihän me sitä kohdata. Ei niin, se just, se on meidän, niin kuin, jos me alettaisiin täällä niin mainostaa, että täällä ei ole rasismia, niin se on helppo meidän sanoa. Niin, jep. Mutta tää on just tavallaan sellaista, niinku asiat nähdään vaan yhdestä helvetin näkökulmasta, niinku tavallaan just Jerry, että hän niinku esittää asiat vaan sille, että hänellä on yksi tämmöinen mielipide, kapeakatseinen sellainen monesti, ja sitten just niin kuin ei ehkä ajatella sitä asiaa silleen monesta eri näkökulmasta, ja silleen, että näinhän se on. Just vaikka noistakin terianeista ja tälleensä, niin mikä monelle lapselle tosiaan on varmasti vaan leikkiä, ja sitten just kun niinku vedotaan tähän, että no mitäs sitten kun lapset alkaa niinku luokkahuoneessakin käyttäytyä kuin eläimet ja näin, niin siinäkin taas voi semmoisen näkökulman ottaa huomioon, että lapset siinä iässä, kun on just joku 8-12 tai nuorempia tai vanhempia tälleen, niin lapsillahan menee monesti, sä varmasti tiedät vielä, kun oot niinku ammatissa, jossa oot lasten parissa, että lapsillahan menee monesti se leikki yli. Eihän ne ymmärrä tavallaan sitä, että nyt tämä leikki menee ehkä vähän yli, että nyt pitäisi niinku vaikka jossain ruokailutilanteessa päiväkodissa, nyt pitää syödä ja rauhoittua ja tälleen, niin niillähän saattaa se leikki jatkua siinä. Niinku. Se on tosi yleistä, että niinku ruokapöydässäkin joutuu sanomaan, että nyt pidetään hetki, syödään ja sitten leikitään sen jälkeen. Jep. Se on niinku, ja se on aika perusjuttu, että aikuinen joutuu vähän puuttumaan välillä lasten just siihen leikkimiseenkin, että ei mene yli. Mutta niinku, se on aivan eri asia kuin se, että aletaan jauhamaan, että niinku lapset, jotka leikkii just tätä eläimiä ja sitä terian juttua, niin että ne olisi jotenkin, niinku pitäisi viedä hoitoon. Kun siitähän saa niinku sen käsityksen ihan täysin, että pitäisi viedä hoitoon. Jep. Niinpä. Ja eikä se just pelkästään niin kuin lapsia kosketa, vaan just se, että heidän vanhempiakin, just joiden lapsia on nämä. Niin ja sitten on myös aikuisia ihmisiä, jotka niin kuin, harjoittaa tätä terian juttua ja se, että jos niitäkin nyt aletaan nälvimään, mun mielestä sekin on vankiusaamista. Jep. Et se on jotenkin täällä silleen, niin kuin ihmiset paljon kirjoittaa sitä just, että keskittykää omaan elämään tai tavallaan just sitä, että minkä takia niin kuin näistä asioista puhutaan ja yms, niin just niin kuin itse ja niin kuin varmaan säkin, niin just kokee sen, että tavallaan meidän aikuisten tehtävä on niin kuin luoda lapsille hyvää ja turvallista niin kuin ilmapiiriä ja ympäristöä ja tavallaan me aikuiset voidaan siihen vaikuttaa, niin ehkä me koetaan niin kuin vaan tärkeäksi se, että joku näistä asioista puhuu ja nostaa näitä esiin. Että ei tämmöinenkään toiminta ole ok, että sä voit aikuisena mitään vaan sanoa tuolla netissä. Näin se on. Siitä mä oon niinku täysin samaa mieltä. Meillä niinku on sellainen niinku iso vastuu niinku meillä aikuisilla just. Niinku riippumatta edes seuraajamääristä tai tämmöistä, niin se on ihan sama. Kyllähän täällä TikTokissa sulla voi olla minkä verran tahansa seuraajia ja sitten se joku sun video trendaa ja sä puhut sinne jotain tyhmiä, niin sehän niinku leviää vaan tuolla. Jep. Kun tää TikTok nyt ei tää perustu pelkkiin seuraajamääriin tää. Mutta joilla se näköjään tuntuu, mua jotenkin huvitti silloin ennen sitä, oliko se nyt teidän ennen liveen alkua sitä, kun just kysyttiin sitä, että miksi ei tavallaan esimerkiksi Jerry mene puhumaan niin kuin Ollin kanssa, niin just se, että Ollin pitäisi tulla TikTokkiin, että hän ei halua minnekään tubeen puhumaan asioista, joissa on vaan tyyli joku 200 kattojaa, niin silleen mitä väliä, onko niitä kattojia 1000 vai 200 vai 1, mutta kunhan se jonkun tavoittaa tavallaan, mutta siinäkin ehkä se huomion hakuisuus. Sitähän se on, että sen takia Jerry halusi sen niin TikTokkiinsa niin kuin Ollin naamattomana, että sillä pysyy noisen seuraajat siellä huutelemassa ja tukemassa sitä. Ja sitten kun se on nolattu, siis Jerryhän on nolattu siellä YouTuben puolella sitten ja Ollin toimesta, niin kuin, joka kerta kun se on mennyt se striimiin. Mutta se on aika niin kuin helppoa, koska Jerry antaa siellä avaimet. Jep. Ja sitten just, että tubeessa ei ehkä silleen niin kuin, no kyllä sielläkin nuoria on, mutta siellä ei sitten taas ole näin massiivisesti just ehkä niin kuin, mitä just TikTokissa hänellä on näitä nuoria sitten puolustamassa. Ootas.
Noin. Joo, mulla meinaa loppua tää live kesken. Mä en muista minkä ajan mä laitoin tähän, mutta mä jatkoin sitä jonkun aikaa. Joo. Joo, muuten jäi se sanomatta se perjantaina. Joo, ei mitään, haittaa. Joo, vois kyllä keskustella näistä asioista tosiaan lisääkin, että ja ihan yleisesti, yleisellä tasollakin ehkä, että just silleen. Sitten myös se, että meidän ei tarvitse pitää mitään huutoliveä kuin nyt oli, mutta... Niin, kyllä. Noi voi. Niinpä. Joo, on näistä ihan kyllä mun mielestä kaikesta semmosesta niinku, en mä tiedä voiko tätä nyt sanoa syrjiväksi, tai niinku, no syrjivää tämmöstä niinku muita ihmisiä, ihmisryhmiä alentavaa niinku, toimintaa, niin kyllä mun mielestä siihen pitää, ja ehkä niinku, no ehkä ei välttämättä sitä itse tiedosta, mutta sitten toisaalta välttämättä mietin sit sitäkin, että niinku, minkä takia moni ihminen reagoi näin vahvasti, niin kuin esimerkiksi just Jerrynkin videoihin, niin kyllähän se jostakin kertoo tavallaan silleen, että siellä on ne ääripäät, että joko sitä kontenttia rakastetaan tai sitten sitä niin kuin, no lievästi sanotaan, että onko se nyt sitten vihataan tai silleensä, että se niin kuin... on ehkä vähän semmoinen, niin kuin, se on aika vahva sana. Niin kuin mä sanoisin, että ne ärsyttää niin kuin monia ihmisiä. Niin, kyllä. Että se just ehkä niin kuin menee sillä tavalla niin kuin herkästi tunteisiin. Totta kai mielipiteensä saa ilmasta ja näin, mutta sitten tavallaan, että mitkä ne tarkoitusperät on, että haluat sä oikeasti, jos sä puhut ylipainoista ihmistä, haluat sä oikeasti heille hyvää, vai että haluat sä vaan niinku itsellesi niitä kattojia, että sä sanot ne asiat niin kärkkäästi. Niin, sepä. Et mun mielestä just niin kun, jos hän tekee PT tai tämmöistä hyvinvointiin liittyvää työtä tai sisältöä tai muuta, niin sehän voisi just olla päinvastoin semmoista positiivista, kannustavaa, että hei, jos sulla on ongelmia ylipainon kanssa, niin sä pystyt kyllä siihen pudottaa painoa ja mä voin tukea ja tsempata sua ja mietitään sulle vaikka yhdessä ruokavalioa ja liikuntaohjelma ja tämmöistä, niin eikö semmoinen olisi rakentavampaa kuin se, että mä vaan totean nyt, ylipaino on sairaus, älkää tukeeko sitä. Niin, sitä mä oon niinku miettinyt, että jos oot oikeasti PT, niin haluatko sä tommoista niinku julkisuuskuvaa itsestäsi levittää? Niin. Sitä mä oon vähän niinku ihmeessäni siitä kanssa. Mutta sitten taas toisaalta niin Jerry nyt on itse sanonut, että se ei tee muuta kuin sen yhden asiakkaan kanssa. Ja sitten ehkä siinä on myös sekin, tai niin kuin jotenkin, niin, no lähdetään nyt ensinnäkin siitä, että kun Jerry sanoi, että mulla ei ole jotain näyttökertoja niin paljon kuin sillä, niin Jerry on tehnyt TikTokia aktiivisesti ainakin sen 4 vuotta. Ja mä oon nyt tehnyt aktiivisesti, sanotaanko, no ehkä maks 1,5 vuotta, yli vuosi jonkun verran. Okei. Niin sitten meillä kuitenkin me ollaan samassa seuraajamäärässä. Okei, mulla ei ole niin paljon tykkäyksiä kuin hänellä, mutta hänen just sisältö siinä 4 vuodessa on aika varmasti saanut kerättyä niitä hänen mielisiään sinne. Niin, kyllä. Niin ja toikin aika itse asiassa niin kuin mielenkiintoinen just vertaus toi, että tavallaan, että sä oot niin kuin 1,5 vuodessa tavallaan saanut just hyvin nuo seuraajat, että samoissa lukemissa ja tälle, että tavallaan vertaa sitä aikaa, niin aika tolleen niin kuin huimasti olet kasvanut lyhyessä ajassa niin sanotusti. Ja siis monihan siis niin kuin, sanotaanko näin, että mä joku teen joku meemin, sitä saatetaan jakaa enemmän kuin sitä tykätään, koska ihmiset, en mä tiedä, niin kuin, että eikä mulle nyt ole tärkeää, minkä verran joku tykkäys on jossakin, että mä itse teen semmoista sisältöä, mitä mä haluan, ja niin kuin Jerry sanoi, että kaikki on vanhoja vitsejä. Okei, joo, siellä on jotain vanhoja vitsejä, laitettu tarinamuotoon, ja sitten siellä on niin kuin myös niin kuin mun itse tekemiä, ja sitten mä oon yhdistänyt jotain meemejä ja laittanut ne sellaiseen nippuun. Ja sitten siellä on paljon kaikkea muutakin sisältöä, mutta Jerry nyt tuskin katsoo mun sisältöä. Niin. No eihän sitä tiedä miten innoissaan. Ainakin hän on laskenut ne videot, montako sä oot tehnyt hänestä. Kyllä se ainakin jotain katsoo. Niin. Jep. Mut joo. Mutta minä taidan tästä niin poistua nyt, niin
Mäkin lopettelen tää live ja katsotaan soitellaan vaikka tässä huomenna tai ylihuomenna, tai miten niinku ehtii. Joo. Tehdään niin ja tosiaan jos perjantaina sit vaikka vielä paremmalla ajalla sit livetellään, niin joo, tehdään näin. kiva, niin Koodaillaan. näin. Ei kun hyvät illan jotkut. Samoin. Moi moi. Kiitos. Moi. Nönni. Meikäkin lähtee tästä nyt. Bege. Kyllä se naama tästä taas kapenee vähän vielä. Hello. Hyvät työt.